Ensi viikon tiistaina armottomalla tavalla jakantunut kansakunta kokoontuu yhteen tekemään kerrankin samaa asiaa jännittämään Yhdysvaltain vaalitulosta. Tänään Yhdysvaltain vaaleista puumassa intohimoinen Amerikan harrastaja Lotta Baglund ja intohimoinen Gallup-mies Juho Rahkonen. Tervetuloa teille. Kiitos. Kiitos. Lotta, sinä olet tosiaankin lapsesta asti seurannut jenki meininkiä ihan yhdysvaltalaisesta tarhasta tai suomi jenki tarhasta olet lähtöisin. Ja seurannut... Silloin mä en ehkä vielä seurannut politiikkaa ihan <coughs> hirveästi. Kuinka paljon sua jännittää? No en mä tiedä, jännittääkö mua mm. sitten kuitenkaan ehkä silleen henkilökohtaisesti. Tämähän on vähän semmoinen niin seuraisi tai saippua operaa tai jotain mm. sellaista niin sarjadraamaa, että, että tässä on tietyt panokset, mutta sitten ne ei kuitenkaan ehkä silleen, niin kuin, että kun se spat delkkarin kiinni, niin ne ei silleen kohdistu. No tässä mm. on nyt varmaan vähän enemmän kuin jonkun Breaking Badin lopussa niin kuin selviää, että kuinka tämä vaikuttaa Suomeen, mutta, mutta ei mua ihan hirveästi jännitä. Musta olisi todella siistiä ja mahtavaa, tai tämä olisi, niin kuin suuri historiallinen tapahtuma, jos Yhdysvallatkin kerrankin saisi naispresidentin, mutta... Niin, mut se ehkä sä oot Harrisin No, väliä sillä on, ketä tällä niinku tukee, koska mm. kun ei itse pääse. Kumman veikkaat voittavan? No, öö, ne on ihan siis virhemarginaalissa kaikki ne gallupit, varmaan Johan puhui niistä kohta, mutta et siis mitä ilmeisimmin, niin, niin tosi moni asiantuntija nyt sitten kuitenkin veikkaa Trumpia. Mm. Niin ehkä se on, Mites... mu siihen kannattaa mm. suhtautua. Joo, sä sanoit, että tämä on kaikkien aikojen tiukin kisa about, niinkö, ever? No kyllä, en, en muista, että olisi kallupit ollut koskaan näin, näin tiukalla, että sitä tasatilannetta on, on monessa osavaltiossa ja just näissä ratkaisevissa osavaltiossa varsinkin. Niin. Että todellakin tutkijahan ei voisi oikeastaan sanoa muuta kuin että tilanne on tasan ja mitä tahansa voi tapahtua, kun ollaan virhemarginaalin sisällä. Mutta sitten toisaalta jos eihän se nyt ole mikään veikkaus, jos sanoa, että tasapeli vaan sen takia me veikka sitä Trumpi kuitenkin, että se on saanut näissä viime aikoina näissä vaankielen osavaltioissa kuitenkin enemmistöä. Niin sä veikkaat, että Trump voittaa vaalit? No kyllä se pysytään siinä veikkauksessa, mikä tässä tuli jo. Konjakkipullo tuli tehtyä jo julkisesti. Me kaverin kanssa lyötiin konjakkipullosta vetoa. Niin. niin, minkä takia? Ihan jännityksen takia. Ei vaan minkä takia veikkaat, että Trump, Trump voittaa. <laughs> niin, no Ei sen takia, koniakista. että... Ö, ihan siis mielipidetutkimukset, niiden trendi on ollut se, että Trump on saamassa enemmistön näistä vaan osavaltioissa, että se riittäisi. Mutta sitten siinä todennäköisesti, mitä siinä on taustalla syitä, niin yksi tärkeä tutkimustulos Yhdysvalloissa on, että yhdysvaltalaiset äänestäjät, niiden enemmistö luottaa Trumpiin enemmän taloudellisissa asioissa. Tämä oli tämmöinen Pew Research Centerin arvostetun tutkimusinstituutin tekemä tutkimus. Kyllä. Ja sitten kuitenkin taloushan on se ykkösasia meille ihmisille. Suurin osa ihmisistä on persaukisia tai vähintäänkin tiukilla rahat. Niin sieltä tavallisten ihmisten tiukilla olevien, eli niin kuin joka päivässä elämässään toimeentulon kanssa taistelevien ihmisten joukosta ne äänet kerätään. Ja sen takia se talouden ensisijaisuus puoltaisi Trumpin valintaa mm. yhdysvaltalaisten mielestä. Mm. Ja siinä mun mielestä demokraatit on ollut hirveän huonoja viestimään, koska itse asiassa tosi monilla mittareilla hajenkeissä menee myös taloudessa ihan hyvin, mutta koska inflaatio on ollut niin korkea, niin se näkyy tavallaan siellä bensapumpulla tai se näkyy siellä ruokakaupassa, kun se käy ostoksilla ja se totta kai niin kuin tuntuu silloin jokaisen henkilökohtaisessa kukkarossa ja sitä ei ole mun mielestä pystytty millään niin kuin uskottavalla tavalla Mm. Jotenkin Kun sä oot Tein seurannut ää, näitä kampanjoita, niin puhutaan nyt vaikka Kamala Harrisin kampanjasta mm. ensin. Niin minkälainen se on ollut? Miten se, missä hän on onnistunut ja missä hän on epäonnistunut? No hän on ainakin onnistunut aivan valtavan hyvin. Siis siinä, että että se momentum kääntyi. Hän ei ollut mitenkään erityisen suosittu varapresidentti. Hän ei ollut kauhean näkyvä varapresidentti. Ja, ja hänen niin nämä uh, approval ratings, mitä siellä mitataan, niin kuin, että kuinka paljon hänestä pidetään, niin ne ei ollut kauhean hyviä. Mutta sitten ikään kuin yhdessä yössä tai yhdessä viikossa – kun Joe Biden ilmoitti, että hän luopuu siitä ehdokkuudesta. Ja sitten vähän niin kuin silleen, takaoven kautta vaan tuupattiin tämä Kamala Harris sinne, niin sitten yhtäkkiä hän olikin ihan valtavan suosittu, ja se on mun mielestä todella hämmästyttävä, miten se veivaus onnistuttiin tekemään. Ja toinen, missä hän on onnistunut aivan käsittämättömän hyvin, on siis rahankeru. Että siellä selkeästi myös niin nyt ö, ymmärretään tavalla, että, että jotta voidaan voittaa Trump, niin pitää antaa ihan hirveästi rahaa, ja hänellähän on siis niin kuin, se oli johonkin mennessä jo pitkälti yli miljardin saanut kerättyä, no. että, että siinä ne on selkeästi onnistunut aivan käsittämättömän Entes hyvin. No, totta kai varmaan onkin ollut vaikea vähän niin kuin valita sitä strategiaa. Nyt viimeisenä viikkoina tai viimeisen viikon aikana, niin on enemmän ja enemmän Kamala Harrison puhunut siitä, että Donald Trump on fasisti ja ruvennut puhumaan enemmän siitä, että miksi Donald Trump on vaarallinen ja tähän asti se oli tosi paljon sitä, että hänen piti vähän niin kuin perustella, että miksi hän on hyvä presidentti, että hänellä on näköisiä suunnitelmia, mitä hän tekisi talouden kanssa ja, ja näin ja sitten se on ehkä vähän niin kuin, niin se retoriikka on muuttunut. Aikaisemmin puhuttiin, että sesti. Donald Trump on weird, ja nyt sanotaan, että Donald Trump on fasisti. Niin, että hän on vaarallinen. Ja mm. mä luulen, että, että Hesari esimerkiksi kirjoitti, että tämä on niin väärä strategia, mutta New York Times taas kirjoitti, että se on oikea no, miten, strategia. No mitä No mä luulen, että, että, siis, että Kamala Harrisia äänestää todella monet siksi, että hän ei ole Trump. Siis niin kuin, mm. että, että hän niin kuin poikkeuksellisen paljon näissä vaaleissa vastaehdokassa saa ääniä sen takia, että ne vaan haluaa äänestää toista ehdokasta vastaan. Joten mm. se saattaa olla oikeasti ihan niin kuin, kohtuullisen hyvä, koska siellä alkaa... Niin kuin ole tämmöisiä jotka on siis, niin kuin Arnold Schwarzenegger viimeksi eilen ilmoitti, että hän aikoo äänestää Kamala Harrisia, mm. koska, koska ei vaan niin kuin voi tai uskalla tai niin mm. halua antaa ääntä Trumpille. Ja, niin. ja siinä mielessä se varmaan on ehkä hyvä, koska siellä varmaan monet just pohtii näin. kun sinä noita kaluppeja tsekkaillut, niin miten tuommoinen, kun tosiaankin niin demokraatit niin on tosi varovaisia ollut siinä, että, että he eivät siinä alkuvaiheessa kampanjaa, että he eivät lähde hyökkäämään Trumpia kohtaan. Tämä on muuttunut. Niin miten sinä arvioit, että miten ihmiset suhtautuu, että kumpi on niin parempi taktiikka? No tässä vaiheessa varmaan ihan perusteltua käydä republikaanien kimppuun vähän heidän omilla aseilla, ikään kuin vastata samalla mitalla, että muuten näytettäisiin äänestäjien silmissä heikolta. Sitten kuitenkin näiden isojen asiakysymysten suhteen äänestäjäkunta on hyvinkin lukkiutunut jo niihin omiin, tavallaan se päätös on tehty. Mm. Ylivoimaisesti suurin osa äänestäjistä on tehnyt päätöksensä jo kauan sitten ideologisin perustein. Nyt tässä taistellaan muutamien osavaltioiden, muutamien piirikuntien kymmenistä tuhansista tai tuhansista äänistä. Ja tällaisella raivokkaalla kampanjoinnilla voidaan ehkä aktivoida niitä, jotka ei muuten kävisi äänestämässä ollenkaan. Nyt tässä niin kuin, tavallaan näiden viime päivien lokakampanjoiden, ihan kirjaimellisesti loka- tai roskakampanjoiden avulla yritetään saada kaivettua ne viimeiset äänet ja saada ne nukkuvat herätellä niitä ratkaisevia äänestäjiä. Tämä voi niin. nimittäin ratketa taas kerran kymmenillä tuhansilla tai tuhansilla äänillä. Pitää tässä roskakampanjassa nyt sitten tietysti Joe Bidenin, joka Kyllä. puhui, puhui siis, tota, tai hänen tulkittiin ainakin puhuvan uh, Trumpin äänestäjistä roskasakkina, ja hän sitten selitteli sitä ja sanoi, että no, ei hän nyt ka kaikkia äänestäjiä tarkoittanut, mutta, mutta niin kuin, tuho oli jo tehty ja, ja Trumphan sitten ja republikaanit ottivat tietysti niin kuin, kaiken irti tästä keisistä ja Trump pukeutui roskamieheksi. Mutta, ja tässä on taustalla joo. tietysti se, että Hillary Clinton aikoinaan puhui Trumpin kannattajista niin kuin, basket of deplorables, eli niin säälittävänä porukkana ja sitä niin kuin, pidettiin erittäin suurena virheenä, niin kuinka iso juttu tuo oli tuo Bidenin Commentin. No se roskajuttu tuli siitä, että se ensin sanottiin siellä Trumpin rallissa. Siellä oli koomikko, joka mun ehkä ihan niin kuin kohtuullisen ok vitsi, että, että tiesittekö, että, että valtameressä leijuu tällainen niin kuin valtava roska -kasa. Ja sitten se niin kuin punchline oli, että, että, I think they call it Puerto Rico. Mm. Ne ei tietenkään niin saa tehdä rasistisia vitsejä, mutta ikään kuin niin sä stand-up-koomikko, niin sä rakenteena tämän. mun mielestä mm. tavallaan toimii, että annetaan joku fakta niin ja ja sitten viedään se yllättävään suuntaan. Ää, niin siitähän se ää, niin lähti ja sitten se, se tietenkin, ehkä Joe Bidenin annetaan myös puhua tosi vähän nykyään julkisesti ja sitten kun hän hetkellisesti pääsi jotakin sanomaan kameralle, niin sitten se meni munilleen saman tien, että se ei tietenkään niin ollut hyvä, mutta totta kai, niin, no, en tiedä. Kyllä. Se on ihan totta. Ja tähän lähti siis, nyt tämä on uusi piirre tässä kampanjoissa, että ei enää riitä, että ehdokas itse sanoista tai me jotain, vaan ehdokkaan tukijoukoista, kun tulee joku, niin tämmöinen möläytys, niin se heti käännetään ja väännetään, mm. tota, niin kun, tämän, tämän puolesta loukkaantuminen on tämän Kyllä. Uusi, uusi strategia, kun tavallaan, kun niistä ehdokkaiden omista puheista ilmeisesti ei löydy niin paljon, paljon kaiveltavaa nyt, ja niin kuin todettu, niin tämäkään todennäköisesti ei riitä mitenkään sillä tavalla, siis, ei aiheuta sellaisia muutoksia, että se näkyisi gallupeissa. Mm. Mutta mä ymmärrän sen, että demokraatit tarttu siihen Puerto Rico-asiaan, koska yksi asia, mikä on ollut nyt näkyvissä näissä vaaleissa, mikä on ehkä vähän yllättänyt demokraatit, on se, että, että erityisesti ja on livennyt Trumpin taakse. Ja kun kaikki tavallaan niin kuin myös ajattelee, että Trump on tosi maahanmuuttovihamielinen ja ehkä jopa rasistinen, ellei hän, niin ainakin jotakin sakkia siinä hänen ympäristössä on aivan umpirasistista, että että kuinka kukaan niin kuin muu kuin valkoinen ihminen voi äänestää Trumpia. Ja nyt käy ilmi, että sinne on jopa siis mustia nuoria miehiä livennyt sinne Trumpin taakse. Ja tätähän demokraatit yrittää jarruttaa. Joten kyllähän tämmöinen niin kuin viimeisen viikon Puerto Rico läppä, vaikkei se ollutkaan Trumpin omassa, mutta se oli kuitenkin Trumpin tapahtumassa sanottu asia, niin kyllähän se tietenkin halutaan sitten ottaa niin kuin kaikki irti siitä, jotta varmasti ikään kuin kuitenkin tämmöistä puolustustaistelua käydään näiden niin latinoäänestäjien. Trump Trumphan itsekin irtisanoutumaan tästä niin, Ja nehän ei koskaan, siis Trump han, Trumpin niin, koska... kampanja ei koskaan että sanoa yhtään mistään eikä pyytänyt mitään anteeksi. Ja tämä on Mutta todella tämä... harvinaista, että tullaan, oh. annetaan vähän niin kuin siimaa, tullaan joo. vastaan. Tämä varmaan osoitti siihen, että siellä Trump itse ja hänen taustajoukonsa kamp- pelkää, että tämä saattaa viedä just niitä ratkaisevia mm. ääniä. Olete, Että, nyt mentiin vähän liian pitkälle. Ja sikäli tämän tyyppinen voi viime metreillä ratkaista Aivan. koko vaalit. Mm. Kyllä. Koska muistetaan, että vuonna 2000 niin ratkesi vähän yli viidellä äänellä vaalit. Niin. Silloin kun Trump voitti, niin se voitti muutamilla kymmenillä tuhansilla. Mm. Mm. Kyllä, aivan. No, no katsotaan sitä Trumpin kampanjaa. Puhuttiin tuossa, tuossa tota, Harrison-kampanjasta hetki, niin mitä sanot siitä Trumpin kampanjasta? Mihin, mi, mi, mitkä ovat vahvuudet ja mitkä heikkoudet? No se on, siis tietenkin kaiken pohjalla on se, että hän on entinen presidentti, ja et on niin kun, tunnettu varmasti ehkä maailman tunnetuin henkilö, tunnetuimpia henkilöitä. Saattaa muuten olla. Todennäköisesti ne. on. Ja sikäli se näkyvyys, hän niin kun, strategiana on se, että hän vie ilmatilan kaikilta muilta vastaehdokkailta ja saa näyttämään vastaehdokkaansa matala energiseltä. Ja ehkä jossain määrin tässä on onnistunut, että mennään niin kun, voimalla. Mm. Voimalla jyrätään. Mutta sitten siinä on todettu, tämä talousjuttu on siinä taustalla. Ja sittenhän tietysti menee monilla rattailla, ratsastetaan, yritetään saada viestiä sinne sun tänne, että kyllä sillä tämmöisiä niinku rasistis, rasistisiksikin tulkittavia viestejä on valitettavasti mukana. Ja maahanmuuttovastaisuudella jyrätään. Yritetään vedota tiettyihin äänestäjaryhmiin, jotka muuten ei äänestäisi ollenkaan. Tämä on tämmöinen niinku aika likainen, monikärkinen kampanja. Ja Pohjalla on sitten tämmöinen protektionistinen ajattelu Trumpilla, että Yhdysvaltojen etu ensin. Ja tämä on niin kuin se, omituinen sekoitus tiukkaa asiaa ja sitten tällaista kauheita saissea. Niin. Hei, kuinka paljon tuota, tämmöisellä niin kuin sosiaalisella medialla on vaikutusta näihin vaaleihin? Nyt me nähtiin uh, vastikään Joe Rogan, joka on siis maailman kaikkia aikojen kuunnellu. Podcasteri, niin tuota, otti Donald Trumpin kolmen tunnin haastatteluun, ja Joe Rogan, hän on itse asiassa aikaisemmin kieltäytynyt haastattelemaan Donald Trumpia. Mutta nyt juuri ennen vaaleja erittäin kriittisellä hetkellä ottaa, ottaa ja haastattelu oli varsin kritiikitön. Niin Miksi hän teki näin, ja mikä merkitys tällä on? No sitä en osaa sanoa, miksi Joe Rogan päätti tehdä näin, mutta totta kai hän varmaan myös tietää, että hänellä on aika iso valta siihen hänen on, koska hänen, sillä on vähän semmoista samanlaista fanikuntaa kuin Elon Muskilla, että ne on hyvin sellaisia niin kuin kritiikittömiä, sellaisia niin kuin podcast bros tyyppisiä hahmoja, jotka tykkää hänestä. Tosin mä luulen, että ehkä hänen kuuntelijakuntansa nyt lähtökohtaisesti Ehkä oli vähän enemmän Trumpin kallella, voisi ajatella. Mutta tämä liittyy just siihen, mitä se sanoit aikaisemmin, että nyt pitää, niin kuin, että jokainen ääni pitää kaivaa jostain ja ne voi olla niin pieniä ryhmiä. Että tehdään enemmän enemmän tällaista tavallaan niin mikrotargetointia. Että, mm -hmm. Ja samoin Harriskin on käynyt, se kävi Call Your Daddy-podcastissa, siis isoissa podcasteissa, joilla on kuitenkin aika niis-kuuntelijakunta tai semmoinen niin hyvin homogeeninen kuuntelijakunta. Mm -hmm. niin, niin se on varmaan niin mun mielestä ihan hyvä strategia. On kiinnostavaa, että kenelläkään ehdokkaalla, let alone niin Amerikan presidenttiehdokkaalla on kolme tuntia laittaa yhtään mihinkään haastatteluun, siis viimeisen kampanjan viikon aikana. Et mä oon tehnyt monia kampanjoita ihmisille ihan Suomessakin, ja se, että antaisi kolme tuntia johonkin, niin kyllä, se on niin iso ikään kuin ajallinen satsaus. Kyllä hän sai tahansa? sillä ihan valtavasti, valtavasti kyllä. kuulijoita. Joo. Ja tuota, tietysti Elon Musk teki saman aikaisemmin Trumpille. Mm -hmm. Elon Musk erittäin näkyvästi tukee Donald Trumpia ja otti hänet pitkään haastatteluun tuonne, tuonne tuota, entisen Twitteriin, Joo. jota mä en vieläkään osaa sanoa kutsua Mutta tuota, mikä merkitys näillä on? No kyllähän täällä yritysjohtajien joukossa tuolla piilaaksossa, johon I I Elon Muskin kuuluu, niin siellä on tiettyä kannatusta Trumpia kohtaan sitä kautta, että Trumpin he odottaa, että niinku tätä sääntelyä, bisneksen sääntelyä vähennettäisiin. Sitä kautta tietty bisneseliitti sillä on ihan syitäkin kannattaa Trumpia. Sitten on tämä on vähän paradoksaalista, kun toisaalta tällä hetkellä Yhdysvalloissa menee ihan hyvin taloudella, että miksi korjata sellaista, mikä ei ole rikki. Ja sitten toisaalta myös, että ne maahanmuuttajat kiistatta tuo lisää talouskasvua ja piristystä. Että tämä on niin ristiriitainen tilanne. Ehkä se mikä on yllättänyt, että vielä joskus puoli vuotta sitten tai, tai muutamia kuukausiakin sitten, niin puhuttiin tosi paljon siitä, että, että nyt kuitenkin viimeisenä vuosina generatiivinen tekoäly ja kaikennäköiset erilaiset tekoälytyökalut on, on niin kuin parantanut laadussaan ja ne on ollut enemmän tavallaan saatavilla kaikille. Että pelättiin, että mitä nähdään, mitä tekoälyveivauksia nähdään näissä vaaleissa, niin niitä ei kyllä ihan mahdottoman paljon ole ollut, siis tällaisia deepfake-videoita tai ääniklippejä, mitä varmaan mä luulen, että monet ajattelijat tulee tämmöisenä ikään kuin äänestysterrorismina. Niin mm. ei tule. Aivan. Ootko, ootko seurannut noita deepfakeja tai tämän tyyppistä niin AI-puolta näissä vaaleissa, että miten on näkynyt? Ei sitä ole sillä tavalla näkynyt. Myöskään tämän ylipäänsä niin vaali vaikuttaminen, se ei ainakaan ole mitenkään näkyvää ja räikeää. Mm. Että, että ehkä vähän yllättävästikin. Mm. Että tässä on varmaan odotettu, että Venäjä sekaantuisi taas kerran moninkin tavoin, ja sitten olisi laitettu puhuvia päitä sinne puhumaan, mitä sattuu, mutta että ehkä näissä on silleen, kun näissä on, tämä on niin tietyllä tavalla absurdi näytelmä mm. jo, muuten eihän tähän tarvita mitään tekoälyä. <täksikö> <täksikö> niin, ja, niin se varmaan. Aivan. Tota, hei, puhutaan hetki mediasta. Nythän tietysti mediat Yhdysvalloissa saattavat niinku endorsata jotain tiettyä ehdokasta. Ja nyt tuli esimerkiksi kohu siitä, kun Washington Post ei lähtenyt endorsaamaan Kamala Harrisia toisin kuin tyypillisesti he ovat e demokraattiehdokasta endorsanneet. Niin kerro, mitä tapahtui. Niin, no, siis uh, New York Times esimerkiksi on ja monet mediat, mutta nykyään tavallaan kun sä menet Yhdysvaltoihin, niin aika sul pitää olla medialukutaitoa, että sä pystyt filteroimaan sen uutisoinnin. Kaikki tietää, että Fox News on hyvin republikaaninen ja trumpilainen, kun sitten taas vaikka MSNBC ikään kuin on sille ihan legit vähän niin kuin vasemmistoon kallellaan, että sun pitää vähän filteroida niitä tietoja. Ja on ollut hirveän, niin kuin, sehän kuulostaisi meiltä ihan hullulta, että Helsingin sanoo, että kantaa aina ennen presidentinvaaleja jonkun ehdokkaan puolesta tai puolueen puolesta, mm. mutta siellä on tosi tavallista, että näin tapahtuu. Ja nyt sitten Jeff Bezos, joka omistaa Washington Postin, niin tiedon, oliko se Jeff Bezos, joka sen päätti, mutta ilmeisesti ehkä vähän näin oli, päätti, että Washington Post ei ota kantaa kummankaan ehdokkaan puolesta, ja ainakin jotkut tiedot oli, että sieltä oli 200 000 tilaajaa lähtenyt siis sen vuoksi, että ei otettu, mikä vaan osoittaa, että, että se, että sua harmittaa, että sun oma media ei ota kantaa poliittisen ehdokkaan puolesta, tarkoittaa, että se on ihan sairaan jakautunut mm. ja siellä ollaan niin hyvin silleen verissä päin. Aiva, Kuinka paljon media Yhdysvalloissa vaikuttaa vaaleihin? Ja, ja tota, mikä se median merkitys on ylipäätään ihmisten äänestyskäyttäytymiseen? No tietysti median kautta ihmiset saa pääosin tietoa politiikan tapahtumista. Ja kyllähän niin kun puhutaan mielipidetutkimuksista, niin tämä median vaikutus yleiseen mielipiteeseen on se keskeinen kysymys, joka on meidän ammattikuntaa askarruttanut jo vuosi mm. vuosikymmenet. Et ilman muuta sillä on ratkaiseva merkitys, mutta Media ehkä niinkään, sen vaikutus tulee sitä kautta niin tämmöisen agenda settingin kautta, eli tietyn tavalla media ei kyllä pysty niinkään käännyttämään jotakin johonkin uskoon tai mm. tota, jonkun ehdokkaan kannalle niin kuin muuttamaan varsinaisesti mielipiteitä, mutta sen sijaan media pystyy suuntaamaan huomiota, mistä media vaikuttaa siihen, mistä asioista ihmiset ylipäänsä keskustelee, ja tätä kautta ne teemat, jotka on vallalla niin tota, ne saattaa suosia jotain toista ehdokasta. Mm. Se vaikutus on sitä kautta. Mutta onko siitä sosiaalisesta mediasta, kun nyt tulee näitä prominentteja mm. somehahmoja, niin kuin Elon Musk esimerkiksi tai Joe Rogan, niin onko siitä tulossa nyt, vai onko se jo mennyt tai tullut tasavertaiseksi vaikuttajaksi niin perinteisen median rinnalle, tai onko se mennyt jo jopa ohi? Kumpi niistä on vaikutusvaltaisempi? No se on tietysti vaikea, kumpi on vaikutusvaltaisempi, koska ne on myös sidoksissa toisiinsa, että siellä jaetaan näitä juttuja, mutta varsinkin tälle laita-oikeistolle on sosiaalinen media tärkeä, koska he on kokeneet aina, että he ei saa perinteisessä mediassa niin paljon ääntänsä kuulemaan, koska perinteinen media yleensä on enemmän sinne liberaaliin koulutettuun suuntaan mm. kallella. Sikäli tämmöinen se sosiaalisen median vaikutus on se, että tämmöinen oikeistolainen populistinen suuntaus on vahvistunut ja voimistunut, ja nythän kun X-viestipalvelu, X on Elon maskin omistuksessa, niin sitä tulee Trumpia tuutin täydeltä. Mm. <tum> niin, mutta Trumpihan on siirtynyt myöskin niin Truth Socialiin osittain, mm. että, että kun hän oli jossain vaiheessa jäähyllä, niin hän meni sinne vaiheessa sinne, ja sehän on sitten, sä oot sitä vähän seurannut, sitä Truth Socialia. En, ei, en mä uskalla mennä sinne, mun tulee niin paha <tum> mieli jo vaan X-stäkin, mutta, <tum> <tum> mutta siis, Truth Social on siis osittain Trumpin itsensä omistama. Kyllä jolloin hänellä ikään kuin on myös tavallaan niin bisnesintressi siinä, että Sakki tulisi sinne eikä olisi siellä mm. X:ssä häntä seuraamassa. Ja mä luulen, että vaalien jälkeen hän varmaan sit siirtyy takaisin sinne. No tietenkin riippuu miten käy, ja, mutta että, että mä oletan. Mut se hän, että... on kiinnostava tilanne, että Truth Social on, mä en tiedä paljon siellä on ihmisiä, mutta ainakin X:ssä on paljon jengi. Mm. Truth Social on Trumpin itsensä omistama mm. ja X on taas Trumpin isomman kannattaja omistama. Mutta, mutta, mä luulen, että mä, ja siis, ja, mm. ja on mun mielestä kuitenkin ihan siis silleen niin kuin avoimesti oikeistolainen, että ei kukaan yritä feikatakaan, että se olisi mitään muuta, että se olisi joku uutispalvelu tai mitään, että se on niin kuin, se on mm. hänen omistamansa ja siellä käydään tietynlaista keskustelua, access tähän huomaa, että en mä tiedä, kuka siellä enää roikkuu, että se on kyllä sellainen niin kuin dumpster fire nykyään, että, että mä koko ajan, joka päivä näkee, että ihmiset lakkaa, että ne ilmoittaa, että, että ei enää mistään Twitteristä tavoitakaan. Onko sä häipynyt muuten Xstä? Niin kuin mä, mä en ole nähnyt sun twiittejä pitkiä aikoja Mä laitoin tänään aamulla Xään postauksen, jossa kerroin meidän tutkimustuloksesta, jonka mukaan, jos Trump voittaisi, niin suomalaiset haluaisi niin kuin ottaa etäisyyttä Yhdysvaltoihin, jos Kamala Harris voittaisi huomallisesti, haluaisi entisestään tiivistää tuota, mm -hmm. siteitä Yhdysvaltoihin, että käytän äksää tämmöiseen tiedon levittämiseen. Kyllä. Ja teiltähän tuli juuri vastikään itse asiassa tutkimustulos, jossa katsottiin, että kuinka paljon suomalaiset kannattaa Donald Trumpia ja kuinka paljon Kamala Harrisia. Ja Donald Trumpia kannatti teidän tutkimuksessa vain 7 prosenttia suomalaisista. Ja kun Eva teki, teki, vastaavan tutkimuksen, niin siinä oli noin paltiaralla 10 prosenttia. Eli ne ollaan ihan hyvin pienissä luvuissa. Joo, mistä, kyllä. Mistä se johtuu? No, tässä on monta syytä. Ylipäänsä Suomesta ei löydy niin oikeistolaista puoluetta, kun republikaanit on ja, eli demokraatit ovat ehkä lähinnä meikäläistä maltillista kokoomusta mm. lähempänä, jolloin se ei ole pelkästään, mennään niin kuin puoluekentällä niin paljon oikealle. Ja sitten Trumpin show-persona, niin sitä vierastetaan. Jos katsotaan, että meillä on ollut Niinistön kaltainen persona supersuosittuna, vaan niin maailman epäamerikkalaisen presidentti ulos Anniltaan, mutta suomalaiset tykkää sen tyyppisestä fundeeraavasta enemmän. Ja sitten on tietysti tämä, ehkä tärkein syy kuitenkin asiasyy on se, että kun Trumpin katsotaan edustavan tämmöistä eristäytyvää protektionistista näkökulmaa. Sitten suomalaiset ajattelee, että miten nyt huolehtiiko USA enää meidän turvallisuudesta täällä ja jos nyt Trump tulee sinne, että vetäytyykö se jättää meidät yksin tässä Venäjän kanssa. Tämän tyyppistä ajattelua että et Yhdysvallat meidät nyt yksin, kun Trump siellä et eristäytyy ja keskittyy vain Yhdysvaltojen asioihin. Se on jännä juttu. Täällä niinku odotetaan yhdysvaltojen semmoista maailmanpoliisin roolia. Mm. Niin, ja varmaan kyllähän mä luulen, että meitä myös huolestuttaa se, että hän on kuitenkin aika venäjämielinen ja, ja me täällä ei ole koskaan oltu, varsinkaan ei tällä hetkellä olla. Että se niinku huolestuttaa, että mitä tapahtuu vaikka Ukrainan sodalle, että jos, niinku, jos Trump neuvottelee sinne jonkun rauhan, mikä on todella huono Ukrainalle ja hyvä Venäjälle ja mitä se tarkoittaa Venäjälle niin tulevaisuudessa. Mä luulen, että se mikä, että mä tiedän, onko Kamala Harris jotenkin sille erityisen suosittu, että, että osoittaako toi sen vai vaan sen, että, että suomalaiset ja, ja just suomalaiset yritykset ja, ja ylipäätään niin yhteiskuntajärjestelmä arvostaa ennustettavuutta ja semmoista, että tavallaan sä ymmärrät, millä säännöillä tämä ihminen pelaa. Sä ymmärrät, miten tämmöistä ihmisten kanssa neuvotellaan tai että meillä on tämmöinen yhteinen sääntöpiiri koska sitten taas sit niinku Trumpin kanssa joo, että kun kaikki on aivan silleen, että no nous, että, että kun säännöt muuttuu koko ajan, hän voi niinku aivan päähän pälkähdyksessä tehdä jotain asioita. Ja suomalaiset ajattelee, että tämmöinen monien keskinen yhteistyö on pienen maan turva, ja Trumphan edellisellä ensimmäisellä kaudellaan niin kyllä veti Yhdysvaltoja pois monista kansainvälisistä sopimuksista. Mm. Ja hän on, Trump on sanonut, että, että tariff is the most beautiful word in the dictionary, it's more beautiful than love or more beautiful than respect, <laughs> Et hän haluaa laittaa tosi isoja kauppatulleja, totta kai siis Euroopassa menee kauppat taloudellisesti. Kauppatullet niinku kauniimpi, kauniimpi sana kuin, kuin rakkaus. rakkaus tai kunnioitus, niin. joo, ja, ja, tota, ja Euroopassa kuitenkaan ei ole tällä hetkellä kauhean, kovaa talouskasvua ja me ollaan hirveän riippuvaisia ulkomaankaupasta, vieläpä Suomi niin kuin pienenä maana aivan erityisesti. Niin kyllähän se totta kai, että vaikka, vaikka hän on sanonut, että Kiinalle vaikka 60 prosentin tullit ja muille sitten 10-20, niin se tietenkin on vähän huolestuttavaa, että jos hän sitten oikeasti rupeaa tällaisia ää, asioita, vaikka hän on tietenkin diilin tekijä, että, että hänen kanssaan voi varmaan niin kuin make a deal, mutta, mm. mutta ei tiedä sitten, että mitä. Joo, siis nimenomaan on pragmaattinen. Ehkä sanotaan, että Täältä katsottuna, jos suhtautuu pragmaattisesti Venäjään niin kuin yhtenä maana muiden joukossa, se tulkitaan helposti Venäjän mielisyydeksi, mutta mm. meillä ollaan erittäin Venäjä kielteisiä oltu, mm. oltu aina, mutta onhan sekin kuvaavaa, että amerikkalainen bisneseliitti kannattaa Trumpia, se toivoo, että sääntely vähenee, suomalainen bisneseliitti kannattaa Harrisia, koska halutaan pitää niin kuin nämä vientikanavat avoimena. Mm. Tietysti eri lähtökohdista ajatellaan, eri ne, syistä. että toiset on, Trumphan on Amerikka ensin ihminen, ja se taas ei sitten ehkä Suomessa ole välttämättä, välttämättä niin. hyvä mm. tota, ähm, Miten te arvelette, että miten Trumpin tai Harrisin valinta presidentiksi vaikuttaa Suomeen? Kumpi on no, niin Suomen kannalta? Nythän tiedetään todellakin tämän aamuna twiittaamani tutkimustuloksen pohjalta ainakin se, että suomalaiset haluaisivat niin etääntyä Yhdysvalloista, jos Trump valitaan. Paljonko siinä oli luvut? Nyt en muista niitä ihan tarkalleen, mutta kyllä siinä niin oli huomattava ero sen suhteen, kun jos kysytään pelkästään, että pitäisikö ilman mitään presidenttijuttuja, niin mm. sitten enemmän suomalaisia haluaisi niin kuin lähentää suhteita Yhdysvaltoihin, mutta sitten kun, jos Trump valittaisi, niin se kääntyy niin toisinpäin, eli että vähemmistö suomalaista haluaisi sitten, eli se vaikutus on ihan tuntuva. Että tässä mielessä niin kuin suomalaisten... Niin kuin näkemyksillä oma, meidänkin omaan maan ulkopolitiikasta, mm. niin sillä on itse asiassa huomattavia vaikutuksia. Mm. Ja tätä kautta saattaa olla vaikutuksia meidän muuhunkin ulkopolitiikkaan. Ja sikäli, jos mietit, miksi me täällä seurataan ja vaadotaan Amerikan pressagallupeista jatkuvasti, niin kyllä mm. niillä on oikeasti merkitystä tännekin. Aivan. Mutta sitten samaan aikaan, mm, en, en mä tiedä, siis Trump on ennenkin ollut presidentti, siitä selvittiin. Suomi pärjäsi aivan hyvin siinä yhtälössä, että, että, totta kai sitähän kaikki pelkää jotenkin, että, että sit se maa ajautuu johonkin sellaiseen kaaukseen. Se on ehkä jonkunnäköinen niin kuin riski, mitä mä ajatellaan, mutta, mutta sit, mikä vaikuttaa Yllättävän paljon on myös se, että kuka voittaa kongressin ja senaatin, kyllä. koska sitten se myös tavallaan niin kuin nuotittaa sitä, että kuinka paljon presidentti pystyy itse sitä omaa agendaansa siellä ja kuinka vikkelästi ja, ja viemään eteenpäin, niin se kyllä kans tulee vaikuttamaan, että et jos tiistaina haluaisit sille oikeasti hiivistellä, niin sitten voi alkaa seuraa myös niitä kaikkia muita niin kuin, uh, mikä alemman niin kuin, tason vaaleja. Aivan. No hei, mitä te nyt sitten tiistaina teette, kun tuota, missä te seuraatte presidentin vaaleja? mä oon siis mun bestiksen kanssa selvittänyt, että missä Helsingin hotellissa on parhaat uutiskanavat. Me ollaan otettu hotellihuone. Oikeasti? <laughs> Joo, ja sitten meillä on kaikki cnn ja Foxit ja mitä nyt kaikkia <laughs> löydetäänkään, niin siellä auki ja ollaan hereillä niin kauan kuin jaksetaan olla. Ja sitten 5.30 aamulla on sitten yhdet vaalivalvojaiset tuossa Helsingin keskustassa, jotka järjestää pari järjestöä. Niin ollaan sitten sinne menossa. 5.30. Niin, niin. sit siinä vaiheessa alkaa olla jo vähän enemmän niin kuin ehkä oikeasti ääniä laskettu. No sä oot kyllä nyt ihan niinku ottanut kyllä. tehtävää niinku kyllä. Kyllä. Onko sitten eväät mukana? Ja... Joo, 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 kyllä me varmaan ei mennä aivan, aivan, ilman kuohuviin, niin selvitä siitä illasta mä luulen. Ei Eikä mitään tämmöisiä siis juhlimisshampanjaa vaan ylipäätään. Joo, ei tässä juhlimisshampanjaa. No joo, mulla on tota, niin, jotenkin haastatteluja on jo sovittu, että toimittajat ottaa yhteyttä silloin ja silloin ennen ja jälkeen. Ja sitten seuraan myös kotistudiossa, mahdollisesti ihan jossain muussakin studiossa. Mutta kotona, kun mä seuraan, niin varmaan tulee ihan uneton yö, että siellä aikaisin aamulla herään. Ja se tota, jännän niin on varmaan se mun tärkein tietolähde tässä suhteessa, koska se on kuitenkin tässä asiassa paikallinen mm. uutismedia. Kyllä. Ja varsin tasapuolinen sellainen. Sanokaapa nyt sitten, että mikä on tuota, missä vaiheessa me tietää, että kuka se presidentti on? No 2020 vaaleissa se selvisi lauantaina. Ja silloin oli äänestyspäivä taas Äänestyspäivä oli taas no? asti, oli, oli ja mm -hmm. sitten vasta, ja siis ei mistään tällaisista niinku muista syistä kuin, että ö, viime kerralla oli pandemia ja tuli ehkä poikkeuksellisen paljon postiääniä. Ja se postiääni ne ei siis tee silleen niinku Suomessa, että ne voidaan avata etukäteen ja laskea valmiiksi, vaan että niitäkin sitten vasta ruvetaan. Jotkut osavaltiot on nyt muuttanut sääntöjä, että niitä voi vähän aikaisemmin alkaa laskea, mutta siinä laskemisessa vaan kestää niin kauan ja koska se menee niin tiukalle, todennäköisesti, niin sä et voi ilmoittaa, koska monesti aikaisempina vuosina se on sulle, että, että joku on niin kymmeniä tuhansia ääniä edellä, niin sä voit aivan sille aika huoletta sanoa, että no eiköhän tämä nyt mennyt tälle tai tälle ehdokkaalle, mutta, mutta todennäköisyys on, että, että se sitten ei kyllä ole keskiviikkoaamuna aamuna ehkä vielä selville. Mm. Niin ei sen aikaan vahvistettu ole hmm. silloin, että kyllä me varmaan silloin ollaan jo paljon viisaampia ja voidaan jo ehkä siellä konjakkipulloa ruveta <laughs> dilaamaan. Niin. dilaamaan. Sä, sulla oli se konjakkipullon veto, niin tuota, löysisi, löysit, kuinka suuresta summasta sä nyt löysit vetoa? Kuinka suuresta summasta sä olisit valmis panemaan? Kuinka varma sä oot siitä, että Trump voittaa? No en mä nyt olisi kovin suuresta summasta. Ei mä muutenkaan mikään vedolle. Se, laittais, se, on sopiva. Et se, laittais se, En laittais, en laittais okay. tonnia kuitenkaan, ja. koska ei, eihän tähän voi itse vaikuttaa. Mitä tahansa voi tapahtua ja, ja Enemmän tässä on, mutta tässä, miksi näitä seurataan niin tarkasti. Tässä on kysymys niin kallupien uskottavuudesta. Ja tietysti A -a -a -a. olisi aika kummallinen gallupi, jos mä en luottaisi siihen, että ne mielipidetutkimukset tarjoaa kuitenkin sen parhaan saatavilla olevan tiedon yhteiskunnassa. Ja mutta ihan ne on sillä, aikaisemminkin olleet väärässä. Ja niin. siinä voi olla niin paljon liikkuvia osia, että tota, kun virhe, marginaali on aina olemassa. Mutta niitäkin on ruuvattu. Siis nimenomaan tähän herättiin silloin kahdeksan mm. vuotta sitten, että kukaan ei ikään kuin uskonut, että Trump voi voittaa. Ja se tuli vähän yllätyksenä kaikille just sen takia, että se mm. oli näyttäytynyt erilaiselta ehkä just gallupeissa ja kyselytutkimuksissa. Mutta niitä on todella paljon nyt. Siis niinku siellä on kyllä ripoteltu tuhkaa Amerikassa Tuota, päällensä ja, ja on niitä ruuvattu myös, että, että ne ehkä jotenkin antaisi nyt sitten tarkemman kuvan. En siis itse pennistäkään vetoa, koska mun mielestä se voi mennä ihan kumpaan suuntaan vaan. Niin. Ja tätä mieltä taitaa asiantuntijatkin olla, että kun niitä kuuntelee, niin sieltä tulee vähän niin kuin mitä, mitä tahansa riippuen asiantuntijasta. Kyllä ne kertoimet on hyvin lähellä niin. toisiaan. Ja että niin pienet asiat saattaa vaikuttaa niin kuin esimerkiksi äänestyspäivän sää. Niin. että ketkä lähtee äänestämään. Kyllä, ja ihan, ihan niin kuin sattuma sitten voi vaikuttaa johonkin. Mm. Ehkä se todella se äänestysaktiivisuus on sitten, kaikissa vaaleissa äänestysaktiivisuus on se vaikein muuttuja, suurin mm. muuttuja, Kyllä. Niin, niin siitä nyt riippuu, että lähteekö se ne viimeisetkin, innostuuko ne urnille, nyt ne yritetään ravistella. Tässä ja, ja molemmat oli. puolet on onnistunut siinä Yllä. ravistelussa. Eli sekään ei oikein vielä kerro, että jos niin. se äänestysprosentti nousee, että kumpaa se sitten hyödyttää, koska se niin. oli myös viime vaaleissa ö, historiallisen korkea. Kukaan ei ole koskaan saanut noin paljon ääniä kuin Joe Biden ja Donald Trump viime vaaleissa. Herättää niin paljon tunteita, että kaikki kynelle kykenevät menee sinne äänestämään. Mm. Hyvä. Hei, kiitos oikein paljon. Ja ensi viikolla me nähdään taas ja tuota, sitten me tiedetään ehkä että kuka on Yhdysvaltain presidentti, jos tiedetään. Ei ole, ei ole varmoja siitä vielä, mutta me nähdään kuitenkin ensi viikon torstaina. Moikka!